Ootte sitten hulluja? Huumoria se on huonokin huumori. Thank God It's Puopolo Show täällä ja mahtava biisinä kuunneltiin edellä ja nyt ollaan pelaamassa vain minuuttipeliä. Studiossa 3 koomikkoa, kapteenit Pekka Jalava ja Sanna Stellan. Keskellä istuu Tommi Mujunen, stand-up-koomikko. Pekka voitti edellisen pelin. Sanna voitti edellisen pelin. Anteeksi, mä oon niin tottunut tähän spiikkiin, että Pekka voitti edellisen pelin. Se tulee niinku refleksinomaisesti. Mut mäkin huomasin viiveellä, koska mäkin oon niin tottunut siihen. Hyvä, että edes joku huomasi, että se meni näin. Mä kerron nopeasti säännöt kuuntelijoille. Eli siis vain minuuttipelissä on kyse siitä, että studiossa tällä hetkellä olevien koomikoiden tehtävänä on puhua spontaanisti annetusta aiheesta minuutti. Ja he eivät saa siis toistaa itseään, poiketa aiheesta, eivätkä epäröidä. Ja jos jotain näistä säännöistä rikotaan, niin muut koomikot saa haastaa, ja jos haaste on aiheellinen, niin haastanut koomikko jatkaa siitä. Ja kello aina pysäytetään aina, kun haaste tulee, ja se koomikko, joka on minuutin kohdalla äänessä, saa itselleen pisteen. Ja 2 pisteellä voittaa tuotepalkinnon, tällä hetkellä määrittelemättömän vielä. Ja siis Sanna voitti edellisen, eli sulla on mahdollisuus voittaa palkinto. Ja mä toivon, että Tommi ja Pekka teette kaiken, että näin ei tapahdu. Mäkin toivon. Joo. Ja koska Sanna voitit edellisen, niin saat aloittaa. Aihe on kaikkien suomalaisten tulisi muuttaa Helsinkiin. Oletteko te samaa mieltä tästä asiasta muuten? Kohta kuullaan. Joo, no niin. Kaikkien suomalaisten tulisi muuttaa Helsinkiin. Sanna Stellan aikakäyntiin nyt. Kaikkien suomalaisten tulisi muuttaa Helsinkiin, koska silloin me säästettäisiin tosi paljon rahaa. Nyt kaikkien kuntien ja läänien ylläpitäminen maksaa ihan älyttömästi rahaa, koska siihen byrokratiaan menee niin hirvittävät määrät summia. Jos kaikki asuisi Helsingissä, me oltaisiin myös kaikki niinku todella urbaaneja täällä. Täällä me vaan istuttaisiin katukahviloissa ja siemaltaisiin cappuccinoja ja käytäisiin viineillä ja kuohuvinilasilla. Kuohulasilla. Mut hirvittävät määrät summia. Mä en voinut sanoa sanaa rahaa. Kato, kun mä ootit, jos rahaa tulee, mä lyön. Nimenomaan. Mikä ylimielinen asenne maakuntia kohtaan. Täällä me vaan siemailtais cappuccinoja. Hei, mä oon niin maalta itse kolla ja taitaa. Mulla on varaa sanoa vaikka mitä. No niin, okei, siis 20 sekuntia ehti mennä aikaa. Se oli ihan hyvä spiikki itse asiassa, mutta mikä se virhe muuten oli, Pekka? Mikä sieltä tulikaan? Sieltä tuli se kuohulasillinen, eli mikä sitä nyt on? Kuohulasillinen. Et sä tiedä, sä oot niin maalta, kato, et sä tiedä. Me urbaanit ihmiset käydään kuohulasillisella. London. Cappuccinolla sit mennään kuohulasillisella. Niin, sä oot niin 2006. Sä et tiedä tota vielä. Capuchpressolla ja sen jälkeen kuohulasilla. Expressolla. Expresso, joo. Expresso. Pekka Jalava, aikaa elää 40 sekuntia ja taivalkoskelaisena olet tästä lähtien sitä mieltä, että kaikkien suomalaisten tulisi muuttaa Helsinkiin aikakäyntiin nyt. Kaikkien suomalaisten tulisi muuttaa Helsinkiin, jotta tänne voitaisiin perustaa oma Little Taivalkoski ja muita tämmöisiä pikkukuntia, jossa ne maakuntien tavat olisi kunniassa. Se olisi hieno kävellä, kun turistitkin meni sillä, että aha, tässä korttelissa on kaikki niin kuin Taivalkoskella. Siellä kirves heilus ja kossupullo jäisi halakopinossa ja siellä olisi kaikkia ihanaa meininkiä ruutupaidossa, vihaisen näköiset kaljupäiset turvonneet jätkät huutelis turisteille, mene sinäkin helvettiin. Ja ne kattois on opaskirjasta. Tää on varmaan. Kyllä. Mä hyväksyn tämän sieltä. Miksi mä lähdin hidas? Sommi saa lähemmäksi tuota kongia, kun pari metriä niin joutuu kävelemään. Nämä on kyllä, mun täytyy sanoa, että nämä virheet on hyvin, hyvin pieniä, mutta kyllä ne on virheitä kuitenkin. Mä en ite edes huomannut epäröitä. Mä kyllä huomasin. Kyllä mäkin huomasin jo. Kyllä mä huomasin. Joo, jokaisen kuulijan korvaan särähti. Yleisö huomasi. Yleisö soittelee jo tänne linjat punaisena, että mitä epäröintiä. 12 sekuntia aikaa jäljellä. Sanna, kuka teki haasteen? Sanna Stellan. Joo. Tommi, sä oot niin hidas. Koita nyt lyödä. No, 12 sekuntia lyö aikaa osua. Lyö Sannaa ja Pekkaa, niin päästä puhumaan. Saanko lyödä heti ja sitten väittää, että toi olisi ollut se aihe, mistä mä olisin halunnut puhua? Kyllä, se periaatteessa sit Iippa vaan tuomaroit. Niin, miksei. Aina voi kokeilla. Siis kaikkien suomalaisten tulisi muuttaa Helsinkiin on aihe. Sanna Stellan aikaa 12 sekuntia jäljellä ja aika käyntiin nyt. Kaikkien suomalaisten tulisi muuttaa Helsinkiin, koska maaseutu on yököttävä paikka. Kaikki maaseutu... No kyllä oli semmoista epäröintiä. Sellaista viivyttelyä siellä epäröintiä. Mun mielestä ei ollut. Oikein rahisevalla pitkällä kuoleva. Mulla on vaikka mitä hienoa sanottavaa tästä asiasta. Se oli epäröintiä, mutta mä haluan kuulla nämä perustelut kuitenkin tälle, että minkä takia maaseutu on yököttävä paikka. Ihanaa. Anna tulla vaan, kerro. Kaikkien suomalaisten tulisi muuttaa siis Helsinkiin. Aika ei ole käynnissä, mutta me halutaan kuulla nämä perustelut kuitenkin. No sitten. Ei. Okay. Ei. Paljon siellä aikaa vielä. Kuka teki haasteen? Tommi.
Et todellakaan anna tämän haasteen mennä 7 nyt. sekuntia. Kyllä mä annan mennä sen läpi, koska sähän voitit edellisen kilpailun ja tästä Yle X joutuu kustantamaan jonkun tuotepalkinnon, jossa viettää Eikä mä potin. sössit heti alussa. Ei tässä ole mitään. Sanoit, että kaikkien ihmisten tulisi muuttaa Lahteen, koska... Toi on hyvä, no katsotaan. Eli Tommi Mujunen, kaikkien suomalaisten tulisi muuttaa Helsinkiin, aikaa jäljellä 7 sekuntia, aika käyntiin nyt. Eli kaikkien suomalaisten... Eli kaikkien suomalaisten. Iipo todellakin tiedät, että mä oon oikeassa. Sä joudut Näin myöntämään. tarkkaan, jos tää on tällainen, minä lähden. Mä olisin vähän sulkemassa Sannaa kilpailusta. Hei, nyt oikeasti. Pitäisikö me vaihtaa kapteenia Kuulijat, seuraavaan kuuntelijat, soittakaa tänne, olkaa mun puolella. No, menkö nyt sitten. Yes! Saadaan vaan kuulla, ja vaikka aika tulisi täyteen, niin me halutaan kuulla nämä sun perustelut yököttävälle maaseudulle loppuun saakka. Paljon aikaa. 5 sekuntia. Kaikkien suomalaisten tulisi muuttaa Helsinkiin, aika käyntiin nyt. Kaikkien suomalaisten tulisi muuttaa Helsinkiin, koska maaseudulla haisee lehmän lanta. Siellä haisee myös karitsan pissa ja kissojen urea. Nyt on mennyt kyllä jo aika. Kyllä siinä aika meni. Eli mä voitin. Kyllä, onneksi olkoon. Se oli hyvin tehty. Jihaa! Mulla on tosi hyvä mieli. Kiva kun tulit käymään täällä. Kyllä Sanna vähän tuhosit tämän kerran tällä voitolla. En se naurettava 59 sekunnin keskeytys edellisessä vuorossa. Ja nyt se kyllä tämän Tommin koko vierailun. Tommi on ajanut Lahdesta tänne. So. Polkupyörä. Ketä kiinnostaa. Niin. Mä haluaisin tietää mun tuotepalkinnon, mitä mä saan. Kylpyläloma viikoksi Geneveen. Sopii. Se on se. Otetaan yhteyttä tuohon Pia Jungmaniin, joka hoitelee näitä Yle X:n tuotepalkintoja, joista yksi on nimenomaan tää. Hienoa. Kiitos vierailusta Tommi Mujunen ja Pekka Jalava ja Sanna Stellan. Ja pelataan taas ensi viikolla lisää tätä samaa peliä. Kiitos. Kiitos.